Riitta-Maija ja Eeva tulee vähän esitteleen ensin kumpikin itsensä ja lähdetään sitten varsinaisesti sisältöihin. Eli tervetuloa. Kiitoksia. Kiitos. Minunkin puolestani olen Hautamäen Riitta-Maija, osastonhoitaja kouluterveydenhuollosta Jyväskylästä. Ja minä olen Eeva Tokola ja kouluterveydenhoitajana myöskin Jyväskylässä. 8 lukuvuotta ollut terveydenhoitajana ja niistä suurimman osa ollut alakoulussa. Halssilan koulu on tällä hetkellä se mun koulu Jyväskylässä ja sitten myös Vaajakummun koulussa ja Mankolan koulussa on tehnyt yläkoululaisten tarkastuksia. Kiitoksia. Ja ajattelin kertoa ihan tästä omasta työalueesta, eli Jyväskylän kaupungista ja meidän JYTEstä, Jyväskylän yhteistoiminta-alueen terveyskeskuksesta, eli meidän toiminta-alueelle kuuluu myöskin Hankasalme ja Uuraisten kunnat, eli tämmöisiä pienempiä kuntia sitten olemme myöskin siellä sitten hoitamassa kouluterveydenhuollon puolesta. Meillä on semmoinen 33 terveydenhoitajaa, josta yksi on nuorisovastaanotolla tällä hetkellä, mutta on meidän kirjoilla kuitenkin. Semmoinen 55-60 koulua tällä hetkellä ja vuosittain tarkistetaan yli 14 000 oppilasta, että sen kokoinen meidän alue on. Ihan varmaan joitakin saattaa kiinnostaa tällaiset taustatiedot, mutta näin. Ja ajattelin pikkusen ottaa taustaa kuitenkin tähän ihan alkuun, eli mistä kaikki on lähtenyt. 2010 vuonna MOVE-toimintakyvyn seurantajärjestelmää alettiin kehittämään, eli pyydettiin Jyväskylän yliopiston liikuntatieteelliseltä tiedekunnalta sitten tämmöistä MOVE-järjestelmää tehtäväksi, ja sitä kehitettiin sitten STM, THL ja OAJin kanssa. Ja 2016han tämä sitten tuli opetussuunnitelman perusteisiin ja niitä ensimmäisiä tarkastuksia tai oikeastaan mittauksia aloitettiin tehdä sen 1.8.2016. Ja ne kohdistui silloin viidesluokkalaisiin oppilaisiin ja tänä vuonna sitten on siirrytty myös kahdeksasluokkalaisiin. Eli kaikki viides-kahdeksasluokkalaiset sitten mittaillaan siellä toimintakyvyn puolesta. No miksi tähän mentiin, niin varmaan oli suuri huoli meidän päättäjillä, että miten se lasten ja nuorten fyysinen aktiivisuus oikein menee siellä tulevaisuudessa, koska nyt tähän mennessä on näyttänyt siltä, että aktiivisuus on vähentynyt ja kunto on laskenut. Ja se näkyy myös siellä arkipäivän toiminnoissa valitettavasti. No, halusin ottaa toimintakyvyn ihan niin kuin määritelmänä tähän omasta näkökulmasta mukaan sen takia, että tuntuu, että se määritelmä ei ole ihan selvä. Että se ei ole mikään irallinen ilmiö, esimerkiksi jos ajattelee jotain fyysistä toimintakykyä. Että minusta toimintakyky on sellainen kokonaisuus. Siihen kuuluu kognitiivinen, sosiaalinen, psyykkinen ja fyysinen toimintakyky. Ja ne toisiaan tukee eri tilanteissa, eri asioissa. Että se kannattaa aina muistaa, että kun perheille ja nuorille näitä ja lapsille perustelee, että miksi kannattaa tehdä, niin minusta tämä on semmoinen aika hyvä muistaa määritelmänä. Ja halusin vielä ottaa myöskin suorituskyvyn. Mitä tarkoittaa suorituskyky ja toimintakyky? Nämäkin tuntuu menevän sekaisin ainakin. Huomasin ihan omassakin puheessa viime vuonna vielä, että en ihan ehkä niin tarkkaan ymmärtänyt, mitä tarkoittaa toimintakyky ja suorituskyky, mutta siellä on aika hyviä määritelmiä Wikipediassa. Esimerkiksi se nyt on vähän ehkä kyseenalainen tietolähde, mutta minusta se on hyvin kuitenkin määritelty kyvyksi saada aikaan jokin toiminta. Ja Salin Huhtiniemi taas sitten määrittelee fyysistä toimintakykyä. Että se on hyvä erottaa suorituskyvystä, koska se ilmaisee ihmisen maksimaalisen kyvyn suorittamista liikuntatehtävässä. Eli näkisin, että suorituskyky liittyy ehkä siihen sellaiseen kilpaurheiluun enemmänkin. No, lähtökohtana on koululaisen selviytyminen arjen tehtävistä, esimerkiksi koulumatkan kulkeminen omin voimin, kävellen, pyöräillen ja kouluharrastusvälineiden nostamista, kantamista. Että jos mennään vaikka harrastuksiin, jääkiekko, jalkapallo, mihin tahansa, niin
olisi tietysti toiveena, että sinne kuljettaisi ihan itse, että ei tarvitsisi vanhempien kuljettaa, mutta tämä on tietysti minun toive, mutta tämmöisiä ajatuksia tässä on tullut pitkin matkaa. Ja sitten tietysti erilaisilla alustoilla liikkuminen, tasapainon säilyttäminen liukkaalla alustalla ja epätasaisessa maastossa liikkuminen, portaassa liikkuminen, vedessä liikkuminen, että niissä kaikissa tarvitaan erilaista niin fyysistä toimintakykyä tai hallintaa. No silloin 2016, kun varsinaisesti nämä MOVE-mittaukset tulivat ohjelmaan, niin me varmaan siellä hallinnossa mietittiin, että kun tämmöisiä näin mahtavia asioita tehdään ja mitataan, katsotaan ja saadaan aikamoista tietoa sitten sieltä tietystä niin ikäpolvesta tai ikäluokasta, niin että miten sitä voi sitten hyödyntää. Ja silloin oli jo puhetta, että niin, että nämä pitää kyllä ottaa mukaan sinne kunnan nuorisoliikunta- ja vapaa-aikatoiminnan suunnitteluun, että tiedetään sitten suunnitella sellaisia liikuntapaikkoja ja vapaa-aikatoimintaa, erilaista ryhmätoimintaa, missä sitten huomioidaan esimerkiksi just näitä MOVE-tuloksia, mittaustuloksia, että jos siellä on haasteita jossakin osa-alueessa, niin sitten ne muistetaan. Ja toinen on varmaan tämä hyvinvointisuunnitelma. Jokaisessa kunnassahan pitäisi olla hyvinvointisuunnitelma. Ja sinne olisi hyvä sitten näitä MOVE-järjestelmätietoja sitten kirjata. Ja kun sitä hyvinvointisuunnitelmaa jossain vaiheessa arvioidaan, niin se on ihan faktatietoa, mitä saadaan sitten vuosittain 5-8 luokkalaista oppilasta. MOVE-pähkinänkuoressa haluaisin ihan periaatteessa ottaa tämä dia mukaan, koska tämä on pelastanut meidät monesta kohdasta. Tämä on tosi hyvä dia, että pitääkää se vaikka huoneen tauluna. Siitä voi katsoa, että milloin mitäkin tapahtuu, kuka tekee mitäkin, sinne roolikartta periaatteessa, eli MOVE-polku. Tosi hyvä. MOVE-mittausten valmistelusta sitten siellä kuntatasolla. Niin meillä oli koulutuksia opettajille ja tietysti meille kouluterkkareille ja oppilashuollon väelle ja myöskin lääkäreille. Ne oli hyviä koulutuksia, ne varmaan alkoi silloin jo 2015 vuonna. Ja enemmän tai vähemmän pieniä isoja koulutuksia on pidetty varmaan pitkin matkaa. Ja sitten meidän kouluterveydenhoitajat ovat olleet opettajien kokouksissa mukana. On ainakin sellainen ajatus ollut ja infotilaisuuksissa. Ja 2017 silloin keväällä niin päätettiin mennä pienellä terveydenhoitajaryhmällä rehtorikokoukseen kertomaan myöskin sitten sitä kouluterveydenhoitajan roolista, mitä me tehdään ja mitä me sitten toivotaan myös sitä koulujen taholta tehtävää, mitä me odotetaan opettajilta ja rehtorilta, että tämmöistä yhteistyöhaastetta käytiin siellä sitten vähän esittämässä ja se oli oikein hyvä tapaaminen. Tiedottaminen on tosi tärkeää, että tiedotetaan oppilaille ja huoltajille ja ihan oikeastaan kaikille niitä kunnan asukkaille, että mistä on kysymys, että meillä oli paljon erilaisia juttuja, pienempiä tai isompia juttuja, paikallisessa lehdessä keskisuomalaisessa ja sitten oli näissä pienissä kylälehdissä ja sitten Vilma-viestejä laitettiin varmaan joka koulu aika paljonkin. Meidän nettisivuilla on tietoa edelleenkin. Sitten some pidettiin mukana, eli Facebookissa oli tietoiskuja, että tiedottaminen on tärkeää. Sitä ei voi ikinä niin kuin unohtaa, että se on semmoinen, mikä pitää muistaa. No sitten neljäs kohta, yhteistyö liikuntapalvelujen liikkuva kouluhankkeen kanssa ja siitä nyt näköjään puuttuu myöskin opetuspalvelut ja muut terveydenhuollon palvelut, mutta ne on erittäin tärkeitä yhteistyökumppaneita. Että en tiedä, mistä johtuu, mutta liikuntapalvelujen palvelujohtaja ja sieltä kaikki päälliköt olivat heti meidän mukana tekemässä töitä ja suunnittelemassa erilaisia palveluita, kun niitä haasteita näytti olevan aika paljon, että palvelua ei ollut aina tarjota sitten, jos oppilaalla oli jotain tämmöisiä liikunnallisia pulmia, että se oli minusta todella tärkeää. Liikkuva koulusta varmaan puhutaan vielä lisää, Eeva jatkaa näistä ja kertoo, mitä kaikkea yhteistyötä on loistavaa yhteistyötä tehty meidän kanssaan. MOVE-mittausten valmistelusta koululla, niin toivomme, että oppilaiden kanssa etukäteen harjoitellaan niitä
erilaisia osa-alueita. Se on koettu tärkeäksi, että ei mennä kylmiltään tekemään harjoitteita. Viesti on tullut ihan meidän terveydenhoitajille ja mullekin viime viikon lautakunnan kokouksessa tuli siitä taas sitten nuorisovaltuuston puolesta, että harjoitelkaa siellä oppilaiden kanssa jo valmiiksi niitä ennen 5. luokkaa tai 8. luokkaa. Vanhempainillassa kannattaa kertoa myöskin, mistä oikein puhutaan, kun puhutaan movesta, että kuinka se on kuitenkin sen yhden oppilaan etuoikeus, niin päästä tällaiseen mittaukseen ja myöskin sen perheen tuki. Hyvä yhteistyö opettajan terveydenhoitajan välillä on lähtökohta ja puhumisen kulttuuria kannatan ihan ehdottomasti. No, toteutuksesta sen verran siellä koulun tasolla, niin tavoitteena on ollut, että pidetään keväällä syksyllä yhteisöllisiä oppilashuoltoryhmiä tietenkin, ja siellä sitten suunnitellaan vuosikelloa ja aikataulutusta, milloin niitä tehdään MOVE-mittauksia, ja sitten taas terveydenhoitaja suunnittelee omat laajat terveystarkastuksensa sitten sitä kautta, kun tiedetään ne mittausajankohdat, että tulokset olisivat sitten kaikki saatavilla käyttöön siihen tarkastukseen mukaan. No, kolmantena kohtana tässä on ihan tarkoituksella laitettu opettajakopio tulokset itselleen. Tarkoittaa sitä, että kun niitä oikeastaan lupia ei tullut meille, että me emme saaneet sitten niitä mittaustuloksia jostain syystä, joko luvat olivat unohtuneet tai sitten siellä oli hukkaantunut lomakkeet tai jotain tämmöistä muuta, niin päätettiin kokeilla sellaista, että niin opettaja kopioi tulokset itselleen ja sitten kun saa luvan luovuttaa tietoja terveydenhoitajalle, niin sitten ne luovutetaan ja eikä ne sitten hukkaantunutkaan ne tulokset, koska ne oli kopioitu sinne opettajan lukolliseen kaappiin. Se oli aika hyvä, että niin se palautumisprosentti kyllä nousi huomattavasti. No, viimeisenä kohtana mun kohdallani on tämä MOVE ja opettaja. Ihan tarkoituksella otin sen takia, että kun olen kuullut, että joku opettaja on ihmetellyt, että miksi hänen pitää tällaista tehdä, että kun tehdään vaan terveydenhoitajaa tai sitä laajaa terveystarkastusta varten, niin toivon, että näin ei ajateltaisi, koska kyllähän sitten tulee valtavasti tietoa liikunnanopetuksessa ja koulun toiminnan suunnittelua, puhumattakaan sitä oppilaasta, että saa ihan faktatietoa, että miten siellä, mitenkä voidaan. Kiitoksia, ja Eeva varmaan tulee jatkamaan tähän. Mun ajatuksena on seuraavaksi miettiä tai kertoa omaa ajatusta ja kokemusta, että kuinka tämä näkyy mun työssä. Ihan aluksi kerron, että alussa se toi itsellekin semmoista epävarmuutta. Ehkä se, että osaanko mä käydä näitä MOVE-palautteita siinä laajassa terveystarkastuksessa läpi. Ja sitten ehkä toi myös semmoisen tuskastumisen, että ehdinkö kaikki tärkeät ja oleelliset asiat käydä siinä laajan terveystarkastuksen yhteydessä läpi. Mutta itse olen jotenkin innostunut tästä ja koen tämä erittäin tärkeäksi ja hyödylliseksi. Ja oma kokemus on se, että ei se siitä niin paljon aikaa vie. Ja no miten se, tai mikä on tämän palautteen tavoite kouluterveydenhuollossa, niin vaikuttaa myönteisesti oppilaan fyysiseen, psyykkiseen ja sosiaalisen toimintakykyyn ja hyvinvointiin, mikä on meille hyvin tuttua, ja sitten myös ohjata oppilasta ymmärtämään liikunnan terveydellisen merkityksen, ohjata oppilasta kehittämään ja tarkkailemaan sitä omaa toimintakykyä, ja sitten antaa ehkä niitä konkreettisia työkaluja tulevaisuutta varten. Kerron kohta niitä esimerkkejä tuonnempana vähän enempi. Sitten on myös vanhemmat kertoneet tämän MOVE-palautteen jälkeen, että antaa semmoista hyvää konkreettista tietoa myös huoltajille ja sitä kautta myös koko perheelle, että ehkä voiko joissakin asioissa enempi kotona kiinnittää huomiota. No, miten mä käyn sitä MOVE-palautetta siinä mun laajassa terveystarkastuksessa? Nyt puhun lähinnä 5. luokan laajoissa terveystarkastuksessa, 8-luokkalaisten tarkastuksia en ole nyt tehnyt. Ja yleensä mä aina siinä, kun jutellaan lapsen ja perheen vapaa-ajasta, kysy ruutuajasta ja siitä, että miten lapsi liikkuu, niin siinä kohtaa sitten yleensä kysyy oppilaalta ensin, että mikä sun oma ajatus ja fiilis oli siitä MOVE-päivästä, ja jokaisellahan on siihen jonkunlainen ajatus. Yksi 5. luokkalainen sanoi, kello oli 19/19 pisteet, niin sanoi, että ihan ok, olisi se voinut paremminkin mennä. Ja
ne kertoo siitä, että no mun kaveri ei osannut oikein laskea niitä tuloksia, tai mä olin ollut sairaana, tai mulla oli vähän jalkakipeä. Eli mä koen jotenkin tosi tärkeänä, että se oppilas kertoo oman fiiliksen, ja aina on hyvä palaute, että se on jo hyvä palaute, että lapsi on tehnyt sen, se on kokeillut parhaansa, ja siitä on hyvä jatkaa. No sit mä yleensä kysyn oppilalta siinä, ja myös, että vanhempi tietenkin on siinä mukana, niin kysyy, että tiedättekö te, tai että tietääkö ne sen MOVE-mittauksen tarkoituksen, ja käydään sitä siinä läpi. Ja sitten käydään ne osa-alueet, mitkä nyt varmaan meille kaikille on tuttuja. Ja yleensä tässä kohtaa myös lapsi itse saattaa näyttää, että miten niiden piti tehdä punnerus, tai miten ne katsottiin liikkuvuutta. Mä joskus saatan sanoa lapselle, että haluatko itse näyttää vanhemmalle. Jotkut on kotona siitä MOVEsta puhunut, ja jotkut ei välttämättä sitten monta sanaa siitä on vaihtanut. Ja yleensä sitten me sen jälkeen käydään, mä kohta noista hymynaamoista käydään enempi, mutta sitten etitään sitä, että mä kysyn oppilalta, että mistä sä koet, että sä oot hyvin onnistunut, ja mistä sulla jäi hyvä fiilis, ja sitten lopussa mietitään myös, että onko jotakin semmoista, mitä voi kehittää, tai annetaanko jotakin konkreettisia ohjeita tai neuvoja niihin. No nämä hymynaamat, nämä on nyt mukavampia. Viime lukuvuonna ehkä ne oli enempi semmoisia, nämä hymynaamat ei ollut niin iloisia, ja jotenkin ehkä se on ollut kiva antaa palautetta, että siinä saa jokaisesta ainakin yhden pisteen. Ja sitten me ollaan käyty ne osa-alueet aina läpi, ja sitten missä on tämä iloisin hymynaama, niin ollaan puhuttu tai on lapselle kertonut siitä, että se huoltaja siinä mukana, että se on hyvällä tasolla ja päivittäiset toimet sujuvat helposti. Ja on myös sitten myös sanonut, että sitä ei voi varastoida. Eli tässä kohtaa on tärkeää jatkaa samalla lailla ja ennemmin lisätä sitä, mitä vähentää. Ja sitten, että kannustaa oppilasta jatkamaan samaan malliin. Sitten tässä ollaan käyty nämä läpi, että jos on saanut tämmöisen sen toiseksi iloisemman hymynaamaan, ne pienellä lisähärjoituksella oppilaan jaksamista ja hyvinvointia voi edistää. Ja ollaan saatettu miettiä vaikka viisloikkaan tai johonkin, että voisiko vaikka mennä, ei käyttää hissiä, vaan portaita tai hyppiä hyppynarulla. Tai noita esimerkkejä tulee vielä tuonnempana, mitä me ollaan mietitty siinä sitten huoltajien kanssa tai huoltajan kanssa. Ja sitten tässäkin ollaan käyty sitä läpi, että hienoa, että olet tehnyt. Ja sitten myös ollaan tähän mietitty myös niitä konkreettisia keinoja, että miten lapsi voi sitä omaa osa-aluetta ehkä kehittää ja parantaa. No sitten mitä me ollaan Jyväskylässä mietitty, niitä erilaisia tukitoimia. Ja itse olen huomannut sellaiset, ketkä kovasti liikkuu. Jyväskylässä on paljon jääkiekkoilijoita ja jalkapalloa harrastaa, niin sitten voi olla, että niissä liikkuvuuksissa on haastetta. Niin me ollaan tehty tämmöisiä erilaisia, että me terveydenhoitajat ei olla, mutta ollaan saatu käyttöön tämmöisiä erilaisia jumppa- ja venyttelyohjeita, mitä me sitä tulostetaan lapsille sinne kotiin. Ja sitten mä aina tässä kohtaa myös muistutan, että älkää laittako sinne kirjahyllyyn tai laittakaa jonkun lehtipinon alimmaiseksi, vaan sitten, että olisiko se johonkin kaapi seinään tai oveen tai johonkin, että missä se on muistuttamassa niitä erilaisia. Yleensä mä tähän myös vastuutan huoltajaa ja sanon, että voisiko olla yhteinen juttu. Ja niistä monesti huoltajat myös innostuu. Ja mietitään niitä yhteisiä tavoitteita siihen. Eli esimerkiksi ruutuajan tauottamista, joillakin on saattaa olla 4 tuntia sitä ruutuaikaa, niin sitten ollaan mietitty sitä, että voisiko sitä vaikka, että jos jonkun peli häviää tai joku tauko, voisiko siinä tehdä muutaman punnerruksen tai vatsalihaksia, tai voisiko hyppiä hyppynarulla tai ottaa joku juoksu- tai kävelylenkki. Ja niistä yleensä vähän myös vastuuttanut, että huoltaja ottaisi siitä vastuun ja kannustaisi ja ohjaisi siinä omaa lasta siihen tauottamiseen. Muutama viikko sitten oli kiva laajassa terveystarkastuksessa, käytiin tätä läpi ja sitten siinä oli lapsi ja sitten oli äiti ja isä molemmat paikalla ja lapsilla oli 2 kotia, niin ne päätti siinä tarkastuksessa, että iskän luona on leuavetotanko, niin ne päätti iskän kanssa,
että ne alkaa harrastamaan tai testaamaan, että ne saisi alkaa tehtyä leukoja. Ja sitten äiti otti vastuun, että hänen luonaan sitten tehdä enempi niitä etunojapunnerruksia. Tämä lapsi ei saanut muistaakseen kuin 2 tai 3 etunojapunnerrusta. Ja siinä mä niin kuin olisi mukava hetki, että myös ne niin kuin vanhemmat lähtisivät sen lapsen kanssa siihen mukaan. Koulumatkaa kannustetaan, että tullaan kävellen tai pyörällä. Tai jos on pitkä matka, niin on sitten, tai pitempi matka toisen vanhemman luota, niin sitten on myös sitä sanonut, että voisiko olla, että vähän kauemmaksi jättää, että lapsi voisi tulla pienen matkaa ainakin siitä kävellen. Ja sitten myös on paljon lapsia, ketkä asuu kerrostalossa ja saattaa sanoa, että käyttää hissiä, niin sitten ollaan mietitty, että voisiko se hissin käyttö jättää kokonaan pois tai edes vähemmälle. Ja että tulisi semmoista hyötyliikuntaa. Ja nämä on jotenkin kokenut tosi mukaviksi keskusteluiksi. Ja musta on ollut ihanaa siinä, että on vanhemmat mukana ja ne kannustaa ja tukee, että lapsi ei ole niinkään se asian kanssa yksin. Näissä mä tosi unohdin tuossa sanomaan, että harvoin puhutaan pistemääristä. Niistä monesti puhutaan, että milloin pitää olla huolissa. Että enemmän mä oon käyttänyt näitä hymynaamoja ja niihin mietitty, tai niiden kautta sitten niitä mietitty. No sitten meillä on myös tarvittaessa, jos koetaan aiheelliseksi ja tärkeäksi, niin ollaan tehty lähetettä fysioterapeutille. Sitten meillä on erittäin hienoa yhteistyötä Liikkuva koulu-hankkeen kanssa, mikä on ollut tosi kiva juttu ja motivoinut lapsia liikkumaan. Eli me ollaan saatu tämmöisiä liikuntalippuja, joilla me yritetään lasta ja perhettä motivoida lisätä sitä liikuntaa. Ja yleensä lapselle me voidaan antaa 2 liikuntalippua, että joko se lähtee perheenjäsenen kanssa, sisaruksen tai vanhemman tai sitten kaverin kanssa. Meillä on antaa liikuntalippuja Superparkin, Trampoliniparkkiin, Hutunkin tai sitten Aalto-Alvari eli sen uimahalliin. Ja me ollaan sovittu näihin tietyt kriteerit, että kenelle tahansa lapsille näitä ei anneta. Esimerkiksi jos ei ole harrastusta tai move on mennyt huonommin, heikommin, ruutuaikaa on paljon, lapsella on ylipainoa, siinä on erilaisia taikka sosiaalisistakin syistä johtuen. Ja aina kun me ollaan annettu liikuntalippu, niin sitten me ollaan sovittu, että lapsi kun on käyttänyt sen, niin tulisi kertomaan omaa kokemusta ja sitten, että saiko siitä innostusta. Ja sitten mietitään, että olisiko meillä lisää jotakin keinoa, että lapsi innostuisi lisäämään liikuntaa, mikä on erittäin tärkeä asia. No sitten meillä on Jyväskylässä paljon pohdittu ja mietitty lasten ja nuorten liikuntaa. Ja minusta on näin viime vuosina on tullut paljon kivoja juttuja, mitä me voidaan oppilaille ohjata. Meillä on tämmöinen liikuntaveturi ja liikuntalaturi, mitkä on ilmaista liikuntaa, matalan kynnyksen paikkoja meidän koululaisille. Sitten on myös liikuntaneuvontaa, minne on aina välillä tehnyt lähetteitä. Eli siellä voi yksilöllisesti miettiä oppilas yhdessä huoltajan kanssa, että miten voisi lisätä liikuntaa tai mikä voisi olla semmoinen harrastus tai kannustin siihen omaa liikunnan lisäämiseen. Sitten meillä on myös yläkouluun kokeiltu tämmöistä PT-toimintaa, mikä on ollut kiva juttu myös. Ja sitten mietitään niitä kerhoja. Sitten on myös semmoista soveltavaa liikuntaa, jos on jotakin erityisvaikeutta johonkin osa-alueeseen. No sitten me ollaan mietitty, että miten me näitä hyödynnetään koulussa. Niin tässä koulussa, missä mä oon töissä, niin kun mä oon tehnyt 5. luokan laajat terveystarkastukset, niin mä kerään siitä semmoisen luokkayhteenvedon. Eli siinä vähän, että miten siinä luokassa nukutaan ja syödään ja liikutaan. Ja se on sellainen yhteenveto, mikä me sovitaan yhdessä opettajan kanssa, että mä käyn kertoa siitä luokassa. Ja samaan aikaan myös opettaja kertoo sitten MOVE-mittaustulokset. Sitten tämä luokkayhteenveto lähetään myös Vilman kautta huoltajille tiedoksi. Ja sitten me käydään myös sitä läpi yhteisellisessä oppilashuoltoryhmässä. Sitten me ollaan aina sen luokan kanssa mietitty sitten jotain sen luokan yhteistä tavoitetta. Ja viime vuonna meillä vaikka tuli semmoisia, että luokka päätti yhdessä, mihin minä ja opettajakin lähdettiin mukaan, että laitettiin mobiilidata yhtenä kuukautena, niin aina 9 pois. Mietittiinkö siinä, nukuttiin vähän ehkä liian
vähän yöunia. Tähän movenkin voisi miettiä jotakin, tai on mietitty, että erilaisia punnerusaasteita voisiko olla koulupäivän aikana, tai meillä on myös välillä ollut ruutoja seurantaa, tai sitä ollaan rajoitettu, ja tämmöisiä yhteisiä juttuja, mitä ollaan sitten luokan kanssa mietitty, ja sitten siihen tietenkin seuranta ja joku palkinto, kenellä se on onnistunut. No sitten vähän omaa pohdintaa siitä, että tästä miten move mun työssä näkyy tai minkälaisia ajatuksia mulla on siitä. Mä oon kokenut, että se palaute on ollut hyvässä hengessä oppilaan ja huoltajien kanssa. Toki lapsella voi olla paha mieli siitä move-päivästä tai niistä joistakin mittaustuloksista, mutta jotenkin mä koen, että lapsen kanssa kun siitä juttelee ja mietitään niitä sitä ja käydään läpi, niin se jotenkin saa lapsen kuitenkin paremmalle mielelle ja tietää sen move-mittauksen merkityksen. Sitten mä oon kokenut myös hyvänä sen, että meillä on jonkunlaista konkreettista tietoa oppilaan fyysisestä kunnosta. Että kun puhutaan, aikaisemmin kun puhutaan liikunnasta ja minkä verran liikkuu, niin se saattaa tulla joillekin huoltajille ja myös lapselle yllätyksenä se, että ei välttämättä saa alle 5 punnerusta tai ei välttämättä saa yhtään vatsalihasta tai palloheitto. Niin siinä on haasteita, niin ne on yllättää jopa pysäyttääkin huoltajaa tarttumaan siihen, että lapsi selviytyisi niistä. Ja niin kuin tuohon laittanut, että oppilas ei ole asian kanssa yksi, eli huoltaja lähtee siihen tukeen ja mukaan. Ja jokaiselle oppilaalle on löytänyt positiivista palautetta. Ja vaikka lapsella on huono mieli siitä, taikka että ei ole mennyt hyvin, mutta mun mielestä, niin kuin jo tuossa aikaisemminkin sanoi, että se, että lapsi on tehnyt sen ja on pystynyt parhaata tekemään, niin se on jo mun mielestä semmoista hyvää palautetta. Tässä on tärkeää se, että terveydenhoitaja itse perehtyy mittauksen tekemiseen ja sitten sen palautteen antamiseen ja tavallaan pohtii ja itse miettii sitä, että miksi näitä tehdään ja miksi tämä on hyödyllistä. Itse halusin käydä, oli viime lukuvuonna, oli mittauksissa muutamassa, kun jos ennätin, niin olin mukana, koska halusin vähän nähdä, että miten se MOVE-mittaus järjestetään koululla ja kuinka sitä toteutetaan, niin mä koin sen jotenkin tosi tärkeänä ja siinä pääsin myös näkemään, että ja pystyy paremmin kertomaan siitä MOVE-mittauksen kulusta siinä tarkastuksessa. Yhteistyö koulun kanssa on tosi tärkeää, se, että saa se aikataulu sujumaan ja mulla on ollut se, että me ollaan sovittu, että mä teen sen aikaa määräaikaisia tarkastuksia, että syyskuun loppuun mennessä, kun on MOVE tehty, niin mä sitten heti aloitan tekemään näitä. Ja lupa-asian kanssa ei ole ollut haastetta. Viime lukuvuonna oli yksi, kuka ei antanut käydä sitä läpi. Ja tänä vuonna ei ole vielä kieltänyt kukaan. Tosin ne on vielä mulla kesken. Ja niin. Joo, niin. Riitta-Maija muistutti tuossa apseista kertomaan. Meillä on myös kehitetty Jyväskylässä, meillä on erilaisia apseja, eli miten myös tämmöisiä mobiilisovelluksia, mitä me voidaan, siinä on vaikka semmoinen sprint game, mitä me ollaan jollekin suositeltu, että millä voisi lisätä omaa liikuntaa yhdessä perheen kanssa, semmoinen vähän pelitarkoituksena ja semmoisessa niinku saa aktiivisuutta, jos on sitä ruutuaikaa paljon. Ja sitten on erilaisia Pokemon Go tai joitakin, missä pystyisi, jos tuntuu, että se ruutuaika hallitsee sitä vapaa-aikaa, niin sitten, että miten sitä voisi vähentää tai että saisi sitä aktiivisuutta siihen. Meillä on myös erilaisia appseja, ruokapäiväkirjaa ynnä muuta, mutta niitä ehkä me ei tässä nyt oteta. Hyvä. Tämmöisiä, tänne muutamia onkin tullut kysymyksiä tai joo. Eli opettaja- ja terveydenhoitajayhteistyö on erittäin tärkeää. Tämä on ehkä itsellä, kun on 7. vai 8. lukuvuosi samassa koulussa, niin jotenkin se on semmoista, voisiko sanoa, että helppoa ja mutkatonta ja yhteistyö sujuu, niin se on toki itselle ollut semmoinen niin kuin tosi, tai on kokenut sen tosi tärkeänä.
Jos mä tähän jatkan, niin olisin sitä mieltä, että kannattaa olla rohkea, ottaa heti vaan yhteyttä, hihasta vetää kiinni niin terveydenhoitajan kuin opettajankin, että pitäisikö meidän keskustella näistä asioista, miten me tehdään meidän koulussa, sit miten me toteutetaan. Ja jos teillä niitä yhteisöllisiä oppilashuoltotapaamisia oli, niin sitten ihan näin vaan kahden kolmen kesken, ketä siellä nyt sitten on toimimassa, tekemässä niitä mittauksia ja ketä terveydenhoitaja. Siellä saattaa olla kaksikin terveydenhoitajaa samalla koululla, jos on iso koulu. Mä suosittelen jo heti siinä syksyllä, kun koulut alkaa, niin kysyt, että ketkä tekee movet. Mä laitoin, jos oikein muistan, opettajahuoneessa puhuttiinko, tai laitoinko Vilma viestiä, että ketkä niin kuin pitää viidennen luokan liikuntatunnit. Ja sitten mä laitoin niille yhteisen Vilma viesti, että haluaisin jutella siitä aikataulusta. Ja sitten, että se olisi parasta, että pystyisi istua alas ja miettiä, että miten me pystyttäisiin toteuttaa ja tukea toisia. Ja mä oon jotenkin kokenut sen mukavana, että myös opettajatkin käy niitä MOVE-vastauksia läpi ja sitten me ollaan saatettu vaikka yhdessä etukäteen miettiä, että onko joku liikuntakerho tai mitä se itse näkee tämän kyseisen oppilaan liikunnan tunnilla, niin se on jotenkin ollut, jos semmoiseen on aikaa. Joo. Mites Kirsti kysyy, mitä mieltä olet, mitä vastaisit Kirstille? Joo. Laajassa terveystarkastuksessa on hyvä, että siinä käydään ravitsemus ja siinä käydään uni ja siinä käydään kaikki kokonaisvaltaisesti, niin siinä kyllä tulee myös sitten, että ravitsemusterapia tai sitten onko joku ruokapäiväkirjaseuranta, että siitä yhdessä mietitään. Ja sen, mikä mä huomaan myös, ei ehkä tuohon rasvaan, mutta sitten myös mietin semmoinen kaikkien niin kuin, ylipäätänsäkin, miten lapsi syö ja juo, ja niillä on iso merkitys. Mutta joo, lähinnä ehkä varmaan mä mietin, että käydäänkö konkreettista, niin kuin, pitäisikö sitä vielä enempi nostaa sitä ravitsemuksen merkitystä siihen liikuntasuorituksen. Tuo oli hyvä niin kuin, muistutus, mutta käydään myös ravitsemusta siinä läpi. Sitten täällä kysytään MOVE-mittausten hyödyntämistä ja miten esimerkiksi kouluterveydenhuollon tässä lukeekaan puolella voidaan hyödyntää. Me ollaan mietitty sitä ihan tosissaan nyt esimerkiksi EFICA-potilastietojärjestelmässä on mahdollisuus laittaa tämmöisiä mittaritietoja ja suoraan niin kuin fraaseista laitettaisiin niitä mittaritietoja sinne meidän järjestelmään ja sitten mä voin niitä sitten käydä katsomassa ihan X-reportin kautta. Eli saadaan suoraa tilastoa, että jos sinne vaan merkataan oikein. Ja meillä on pikkusen vielä vaiheessa tämä mittarointi, että huomattiin, kun meillä oli yksi sellainen mittarimerkintä kyllä, mutta siitä ei tullut sitten niitä määriä, kuinka paljon pisteitä kussakin koulussa saatiin, että se voisi olla ihan semmoinen mielenkiintoinen tieto sitten varmasti kaikille, että ihan jos saataisiin vähän isommalla otannalla tietoa, niin sillä olisi merkitystä, että se varmaan korjaantuu tässä nyt ihan tämän syksyn aikana, että kyllä näitä mittarin mahdollisuuksia löytyy, kun haetaan vaan aktiivisesti. Ja eikö vaan sieltä valtakunnallisista, nyt sieltä toki sieltäkin järjestelmästä tulee sitten osa tietoa, kyllä, eikö vaan koulukohtaisesti ja kuntakohtaisesti. Kyllä. Ja niiden hyödyntäminen on varmaan niin kuin se ensimmäinen askel. Se on ihan totta ja sitä tässä varmasti odotellaan, mutta että ihan nyt voi sanoa konkreettisesti, että meillä varmasti voidaan aika silleen nopeasti saada hyvää tietoa. Mä voisin vastata tuohon, mikä on koululääkärin rooli MOVEissa omalta osalta, että mä käyn aika tarkasti itse omassa laajassa tarkastuksessa MOVEen ja sitten mä kirjaan sen myös siihen oppilaan tietoihin. Meillä on sellainen opilehti, mihin me kirjoitetaan ja sitten koululääkäri tulee myöhemmin ja yleensä sitten nyt muutama viikko sitten ei ole vielä viisluokkalaisia lääkäri aloittanut, mutta puhuttiin, että jos me ollaan sovittu jotakin asioita, niin myös se vähän niin kuin koululääkäri kontrolloi, että onko asiat mennyt eteenpäin ja onko ne ottanut arkeen niitä mukaan. Ja sitten tarvittaessa voi siinä sitten miettiä, että onko se fysioterapeutille lähete tai liikuntaneuvontaa lähete tai antaako vielä mulle suositteleeko tulla kontrolliajaa. Eli vähän tämmöistä mietittiin koululääkärin kanssa. On myös ymmärtänyt, meillä varmaan joillakin saattaa olla niin, että jos ei ole MOVE-vastauksia siihen laajan terveystarkastukseen, niin sitten, että koululääkäri kävisi sen läpi, mutta nyt mä en osaa sanoa, että onko koululääkäri käynyt niitä läpi. Meillä on 20 minuutin aika koululääkärille, niin mä veikkaan, että siinä ei monta asiaa MOVEsta ehdi käydä läpi. Niin, voisi vaan seuraavaa, olisiko sulla täällä koululääkäri asia?
Ei mitään muuta kuin, että niin koululääkärin mielipidettä arvostetaan aina, että se kannattaa muistaa. Ja se on myös sellainen hyvä kontrolli, kyllä, että hei, me ollaan sovittu ja miltä tämä kuulostaa tai miten on mennyt. Fysioterapeutin rooli tehdään paljon, tai paljon ja paljon, mutta lähetteitä fysioterapeutille, eli meillä on koululaisille oma semmoinen, että me lähete tehdään ja perhe varaa sinne ajan. Eli on käytössä. Ja MOVEn ympärillä on ollut paljon keskustelua laajojen terveystarkastuksen ajoittamisesta. Onko MOVE-ajoitus mielestänne hyvä, tai miten varmistettaisiin, että tarkastukset toteutetaan vasta sen jälkeen, kun MOVE-mittaukset ovat valmiit? Tämä on ollut itselle, mulla itsellä on niin, että mä teen kesällä, silloin kun oppilaat on lomalla, niin ykkösluokkalaisten tarkastuksia, ja ne vähän mulla on sen verran ekaluokkalaisia, että menee sinne vielä elokuulle. Ja sitten mä oon tehnyt niin, että heti kun on liikunnanopettajalle sanonut, että mä mielellään jo heti, kun on ne tehty, alkaa kysymään niitä lupalappuja, että mä aloittaisin syyskuun lopussa lokakuun alussa viiesluokkalaiset. Ja sitten siinä ajassa, kun mä oottelen niitä, niin sitten mä oon tehnyt määräaikaistarkastuksia. Ja sitten, eli tämä ei ole ollut mulle haaste. Mä en tiedä, osaako riittämään enempi muiden. No oikeastaan voisi varmaan kertoa yläkoulu kohdalla, kun on isoja yläkouluja, missä on sitten mahdollisesti sinne H-luokkaan saakka, eli 8 luokkaa pitää sitten tarkastaa, siis 8 luokkalaisia, niin voi olla kyllä aikamoinen haaste, että me jäätäisiin odottelemaan, mutta toisaalta kun siellä on sellaisia reippaita liikunnanopettajia, niin luulisin, että ne on aika nopeasti tehty sitten MOVE-testit tai anteeksi MOVE-mittaukset. Jossain vaiheessa sitä puhuttiin Jyväskylässä. En muista, että oliko myös niin kuin ainoastaan terveydenhoitaja, vai oliko siinä myös koulua mukana, että olisi 4. keväällä, niin sitten saisi ne 5. syksylle heti. Ne siitä jossain vaiheessa me puhuttiin. Mutta nyt, joo, näin mä muistelin. Mutta yhteistyö koulun kanssa on erittäin tärkeä, ja siinä varmasti pitää vähän niin kuin miettiä sitä, että saisiko mitenkään terveydenhoitaja siirrettyä niitä tarkastuksen tekemistä niin, että saisi ne MOVE-vastaukset. Mä kannustan siihen, koska kun näitä alkaa tekemään, niin näistä saa tosi paljon tietoa ja semmoista hyvää keskustelua. Kannustan kokeilemaan, jos mitenkään mahdollista. Ja muistakaa vanhemmat ottaa mukaan, että vanhemmat ovat tosi tärkeitä. Että ihan viime viikolla, toissa viikolla kuulin, että ei ollut tietoa, että mitä tarkoittaa MOVE. Joo. Hänellä on monta vasta koulussa, mutta siitäkään ei ollut tietoa, niin mä olin vähän yllättynyt. Ja sitten kerroin hänelle ja hän sitten vaan sanoi, että aijaa, olipas tärkeä tieto. Että muistakaa vanhemmat ottaa kaikkien mukaan. Mä ymmärsin nyt, että meidän koulussa oli oppilaat teki vanhemmilleen MOVE-mittaukset. Mä ymmärsin, että se oli aika kiva juttu. Mä en muista, oliko se sellainen perheilta tai näin, niin mun mielestä sekin olisi semmoista kivaa yhteistä juttua. Ja sitten kun me ollaan mietitty, mä aina kun mietitään lapselle joku konkreettinen juttu, mitä mä tuolla etukäteen jo, tai aikaisemmin puhuin, niin sitten mä aina vastuutaan huoltajat, tai siis vanhemmat huoltajat siihen mukaan. Mun mielestä se on semmoista perheen yhteistä kivaa juttua. Miten huomioidaan liikunnallisesti lahjakkaat oppilaat? Niin, jatkamaan samaan malliin ja pitämään liikuntaa yllä ja antamalla hyvää palautetta siitä. En tiedä, oliko, lisäisikö riittämään ja siihen jotakin. Oikeastaan haluaisin varmaan vielä lisätä sen levon merkityksen ja semmoisen tietyn niin pysähtymisen, että ei ihan oltaisi koko ajan treenaamassa, että muistettaisiin kuitenkin se kasvu ja kehitys, että ehkä niin päin, että toki kannustetaan siihen hyvään jatkoonkin, mutta Tuo oli hyvä, koska sen kyllä huomaa sitten, että semmoiset niin kuin liikunnalliset lahjakkaat, niin ollaan puhuttu enempi lihashuollosta, venyttelyohjeita on saattanut antaa ja siinä myös puhua ravitsemuksen merkityksestä ja sitten unen merkityksestä, että ne niin kuin on toisiin. Semmoista ollaan ehkä enempi sitten semmoisella, kellä niin kuin on sitä liikuntaa paljon. Erityislapset. Hyvä kysymys, kyllä. Soveltavin osihan niitä sitten tehdään. Eli kaikki ei pysty kaikki osallistumaan. Kannustetaan tietenkin liikkumiseen ihan siltä osin, kun pystyy ja kykenee. Ja kaikin puolin tämähän pitäisi olla sellainen positiivinen asia eikä negatiivinen asia. Ja sitten on myös semmoisia, että silloin kun MOVEa tehtää, niin voi olla, että on käsi murtunut tai jalka
on paketissa tai ei ole pysty tekemään, niin siitä ollaan sitten puhuttu, että se ei ollut sulla mahdollista. Ja sitten kun sä parannut, niin te voitte vaikka kokeilla sitä kotona tai jos haluatte. Ja sitten mä oon myös vanhemmille ohjannut sen, että nettisivut, eli ne voi itsekin käydä siellä katsomassa, että kuinka ne movet toteutetaan ja näin, että se olisi semmoinen, että sä et ole nyt voinut tehdä, vaikka sitten mä mietin tuossa, että jos on erityislapsillakin, niin että ei kaikkia ole mahdollista tehdä, kaikki ei pysty juosta tai tekemään etunojapunnerruksia tai vatsalihaksia ja niihin pitää sitten niin reagoida tai että siitä ei pysty semmoista palautetta välttämättä sitten antamaan. Täällä kysytään, pystyvätkö kaikki kouluterveydenhoitajat Jyväskylässä odottamaan tuloksia, niin ei kyllä pysty, voin sanoa sen. Valitettavasti on näin, että ollaan varmaan sinne vielä hakuvaiheessa, että mistä me löydetään semmoinen hetki, että meidän pitää varmaan nyt miettiä sitä ihan isolla porukalla, kuinka me tullaan jatkossa toteuttamaan, että siinä on kyllä semmoinen harmaa alue, mille pitäisi tehdä jotakin totta. Täällä on oppilasmäärät per terveydenhoitaja, niin se on keskimäärin meillä semmoinen 520 oppilasta per terveydenhoitaja, että näin se meillä menee. Että ja sitten jos on osa-aikaisia, niin sitten suhteessa taas vähennetään sitä oppilasmäärää. Työparityöskentelyä tehdään kohtuullisen paljon, jotta saataisiin sitä kuormaa jaettua, että ei sitten joillekin tulisi niitä isoja kouluja, vaan että jaetaan sitten, että siellä saattaa olla kahta. Saanko kertoa viime vuoden esimerkki? Mulla oli lähemmäs 600 oppilasta, 2 alakoulua ja movet mä kyllä ehdin odottamaan ja siinä sitten pystyy sillä aikatauluttaan. Tämä on varmaan yksilökohtaisesti, että miten ne pystyy, mutta viime vuonna kyllä pystyi odottamaan ne movet ja sitten, että joillakin kuukausilla oli enempi sitten niitä laajoja terveystarkastuksia, mutta sitten sieltä toisesta päästä niin määräaikaisia oli vähemmän, että mä olin ehtinyt niitä tekemään ennen joulua, mutta tuo on varmaan semmoinen monia puhututtaa ja mietityttää, että kuinka saisi ne. Ja jotenkin koen, että kun näitä moveja tehdään, niin se, että niistä pystyisi antaa sitä palautetta ja käymään läpi oppilaan kanssa. Että se olisi kyllä kiva, että ne saisi sillä lailla, että ne ehtisi niihin laajoihin terveystarkastuksiin. Kyllä. Hyvä. Niin. Mä taidan tulla tänne teidän taakse vielä ja kiitos kovasti Riitta-Maija ja Eeva esityksistä ja vastauksista ja kiitos aktiivisuudesta osallistujille. Tuli mukavasti ja monipuolisia kysymyksiä